No niin, valeinsinööri tervehdys. Asennettaisiko tämmönen opetuspoljin tähän autoon? Asennetaan vaan. Elikkä mulla on semmoinen tilanne, että tytär on tuossa täyttänyt just 16 hiljaa ja opetuslupa on vielä byrokratian rattaissa, mutta auto on hankittuna, poljin on hankittuna, niin nämä voisi laittaa nyt valmiiksi, että sitten kun lupa kolahtaa postilaatikkoon, niin sitten päästään heti reenaamaan. Autonahan on tosiaan tämmönen 2010 mallin 116 Pensa Pemari. Manuaali tosiaan tietysti sen takia, että ei haluta sitä automaattimerkintää siihen ajokorttiin sitten, että saa sitten ajaa manuaalillakin, jos siltä tuntuu. Ja tämä on tuntunut ihan näppärältä peliltä, että tämähän voi vaikka jäädä sitten ajoon ehkä opetusten jälkeenkin, niin saa nähdä. Mutta katsotaan vähän tuota opetuspoljin sarjaa nyt ensin, että miltä se näyttää. Tämän näköinen satsi mulla tosiaan tässä on. Ostin tämän työkaverilta. Näitä aika paljon tuolla liikkuu käytettynä torissa ja joka puolella, että jos ei kiinnosta uutta hankkia, niin sieltä aika hyvin löytyy. Tämä oli tämmönen Arctic-automerkkinen satsi, mutta varmaan näitä on erilaisia. Ja tässä on nyt sitten edelliset käyttäjät tehnyt jo hienon tämmöisen turkkipelti-alustan tällä. Ja tämä näytti sopivan tosi hyvin tuohon Pemariin kyllä myöskin. Ja siihen on pultattu nyt sitten tämä itse poljin tuohon kiinni. Hyvin tukevasti on pulteilla siellä kiinni, niin kuin pitää ollakin. Tässä on hieno tällainen vähän niin kuin vanhan jenkkiauton jarrupoljin, tommonen leveä. Sitten tää oli vissiin myöskin omaa tuotantoa, tällainen vetokoukkuun laitettava tommonen kolmio, mutta tässä ei ole koukkua tässä autossa, niin hommasin sitten tällaisen magneettiversion, kun sitä ei ollut heiltä löytynyt, vaikka se ehkä jossain saattoi kuulemma olla, niin tuo ehkä menee tuohon Pemariin paremmin. Sitten siinä oli tämmönen peili, lisäpeili ja sitten tietysti nämä vaijerisysteemit ja kiinnikkeet sitten, mitä laitetaan tonne kuskin jalkoihin. Tai ei nyt jalkoihin varsinaisesti, mutta sinne jalkatilaan. Autossa tämä on sitten tämän näköinen tapaus, eli se istahtaa tosi kivasti tonne jalkatilan muotoihin myöskin tässä autossa. En nyt muista missä autossa tätä oli käytetty sitten aiemmin, mutta tommosenhan voi tehdä tommosen alustan sitten vaikka vaneerista, jos tykkää, niin saa jonkinmoisen tuen kanssa. Ja tossa on nyt sitten säännöt tai Tapi sanoa, että se pitää kyllä ihan kiinnittää johonkin, niin mulla nyt mielessä, että jos tänne tekisi sitten tuohon vähän jotakin rautaa pikkasen, että saisi tuonne penkin kiinnikkeisiin tuon kiinni, niin sillähän se pysyisi sitten paikallansa. Tuolla on melkein niin kuin sotilasilmailusta tuttu tuommoinen turvapinni tuolla välissä, eli silloin kun tuo on paikallansa, niin ei voi apukuski tehdä semmoista kivaa pientä jekkua ja polkasta jarrua kesken menon, mutta se on sitten helppo tietysti tuolta napata myöskin pois noin, niin silloin alkaa poljin liikkumaan. Tuo vaijerihan pitäisi sitten saada vietyä jotenkin tuonne toiselle puolelle ja saadaan se sitten siellä jarrua painamaan. Tuossa tuttavaperheessä olivat tommoseen farkkukolfiin tehneet niin, että oli vähän purettu tuota keskikonsolia tuosta ja tehty pienet lovet sinne, niin se sai menemään nätisti niin kuin tuolta keskikonsolin välistä, jolloin se ei jää tähän tielle sitten tuohon vaihdekepin viereen tuo vaijeri, mutta katsotaan nyt. Mä koitan, että miltä se tuntuisi, jos se menisi vaan tuosta yli. Täällä kuskin puolella sitten seuraavat puuhat olisi semmoset, että pitäisi tuo vaijerin pää kiinnittää johonkin paikallensa. Eli se toimii niin, että tämä on niinku tavallaan kiinni autossa ja sitten tämä, kun poljinta painetaan, niin täältä tavallaan lähestyy tämä vaijerin kuori ja tämä sitten, niin se sitten tavallaan työntää samalla kun tämä vetää tätä sisälle, niin tämä sitten tavallaan niinku työntää sitä jarrua sitten sinne lähemmäs sitä kiinnityskohtaa. Mä ajattelin ensin etsiä sitä kiinnityskohtaa ja siihen olisi tällainen lenkki. Mulla tää ei välttämättä kans ollut vakiona tässä, mutta että tätä on edellinen ilmeisesti käyttänyt, niin tuohon on aika nätti toi kiepauttaa toi vaijeri kiinni, jos löydetään sopiva pultti tuolta. Musta tuntuu, että mä irrottelen täältä tuon levyn pois, tuon muovilevyn tuolta, niin pääsee vähän paremmin katsoa, että mitä sen alta löytyy. Olisiko siellä joku sopiva kiinnityspiste. Se oli vissiin torkseilla kiinni, niin koitetaan ruuvailla se sieltä pois. Tää ei ole ihan kaikkein kiitollisin paikka asennoa tämä jalkatila. Joku tämmönen muovinastakin tuolla on. No mähän löysin heti hyvän paikan tuolle lenkille tuolta ja varmaan itse asiassa aika monesta autosta löytyy hyvin vastaava, niin tulkapa katsomaan. No niin, täällä on meidän poljin asetelma tuossa näkyvissä. Kytkinjarru ja kaasu löytyy tuosta. Niin nyt kun on tehty tänne vähän lisää tilaa, niin nähdään, että mikäs tuolla pilkottaa tuon jarrupolkimen takana. Eli tarkalleen ottaen tuossa näkyy tuollainen lupavan näköinen
pultti, jossa on mutteri kiinni. Ja tuosta läpihän tuo jarrupoli niin työtänsä tekee, eli jos tästä nyt painaisi, niin tuonne se liike etenee noin, niin tämä jos saisi tohon kiinni, tuohon, mutta mä luulen, että sitä kierrettä on sen verran vähän, että mä otan tuon mutterin siitä ensin kokonaan pois ja sitten vasta laitetaan toi lenkki siihen. Tähän mä aion laittaa sitten vähän kierrelukitetta, pysyy sitten paremmin paikallansa. No niin, se on nyt siellä paikallansa ja sehän on selvää, että tuota ei mihinkään sormikireyteen voi jättää, kun on näinkin kriittisestä komponentista kyse, niin esimerkiksi nuo papukaija pihdit, kun sopivasti sinne asettelee, niin niillä saa väännettyä siihen kiristystä sitten kyllä. Ja toinen mitä mietin, että jos olisi hylsy, johon leikkaisi semmoiset lovet, niin silloin olisi kanssa aika helppo tommonen kiristää sitten, mutta niitäpä turhia, kun se noillakin onnistuu, kun sopivasti ne sinne laittaa. Tästä autosta muuten löytyy sieltä mun Valinsinööri-kanavalta sitten lisää videoita. Sillä on oma soittolista toki tälle autolle niin kuin muillekin autoille. On muutakin auto- ja tekniikkasisältöä vaikka ja kuinka paljon, että jos nyt löysit tästä videosta tänne kanavalle, niin pistähän tilaukseen ja käy katselemassa mitä muuta sieltä löytyy, niin nähdäänpä sitten niissä seuraavana. Mutta jatketaan projektia. Ukkonen meinaa tulla päälle, että voi olla, että joudun pikkasen välillä pitämään taukoa, mutta katsotaan. No niin, täällä on tällaiset tilanteet. Eli avasin tämän vaijerilukon täältä, eli saatiin vapautettua tämä vaijeri täältä sitten kokonaan näin. Ja sitten mä sain pujotettua sen läpi tuolta, eli se menee täältä lattaraudasta ensin tosta läpi ja sitten se tulee tuolta pihalle tuon rullan läpi. Tuolta se tulee sitten pihalle. Tätä levyä hyväksi käyttämällä tää pitäisi sitten tosta noilla pulteilla jumittaa tonne jarrupolkimeen kiinni. Niin katsotaan miten onnistuu. Olihan siinä vähän askartelua saada se tuonne kuskin paikalle laitettua se viritys, mutta nyt se siellä on ja mulla ehkä suurin tuska oli siinä, että mä sain sitten lopulta sen, kun mä vein sen kaapelilenkin sieltä silmukan läpi, niin siihen se sitten kaapelilukko, mikä oli niillä kahdella mutterilla kiristettävä, niin se oli vähän hankala laittaa, mutta lopulta mä sain niin, että mä pistin lukkopihdit pitämään sitä vaijeria niin kuin yhdessä, niin sitten mä sain kohtuurauhassa asetella sen sinne lukkoon ja sitten pultata kiinni. Mutta käydään kurkkaamassa ensin miltä se näyttää tuolla. No niin, aloitetaan tuosta ensin, että miten se on tuohon pultattu tuohon jarrupolkimeen nyt kiinni. Eli tosta menee toi pultti läpi sitten. Mulla on täällä vielä, pitää kiristää nuo mutterit varoksi tuonne toiselle puolelle lukittamaan sitä, mutta siinä se tässä osassa oli kierteet kanssa, niin se on jo tiukasti kyllä siinä nytkin kiinni, mutta pysyy sitten paremmin kun vetää nuo mutterit vielä tonne tiukalle. Tässähän on säätömahdollisuus, että tämä itse klunssi tässä liikkuu ja sitten tuo lukitusmutteri, niin tuossa on jonkun verran kierrettä, niin sillä saa tehtyä sen loppukiristyksen sitten, kun ainakin itse huomasin, että kannatti aika tiukalle se, tai vedin tämän ensin ihan periaatteessa pisimmälle löysälle tuonne ja sitten aika tiukalle sen vaijerilenkin tein tuonne ja sitten jäi vielä vähän varaa kiristellä tuosta lisää, niin se oli ihan ok. Painan tuota kytkintä, niin pääsette vähän näkemään, eli tuolla takana näkyy tuo silmukka siellä pultissa kiinni, aivan tuolla polkimen juuressa. Sieltä sitten on se vedetty lenkillä se vaijeri ympäri ja sitten siinä on toi lukko välissä. Vähän nyt näkyy huonosti. No sitten tuo vaijerin vienti täältä jalkatilasta eteenpäin, niin tuossa näkyykin tuo nippuside pilkottaa tuolta välistä, niin mä laitoin sen tuonne muoviverhoilujen väliin. Siellä oli semmoinen sopiva kolo, että se ei kyllä pääse sieltä tulemaan pois millään ja tää katkaista toi nippusiteen pää, mikä tuossa on, se ei siis olisi missään niin kuin siellä kiinni, sillä siellä ei ollut oikein sopivaa paikkaa, mihinkä olisi nätisti saanut. Tai no, ehkä olisi voinut löytyä, kun olisi purkanut tästä vaan pois tuota keskikonsolia tai sitten niin kuin kojelaudan systeemiä, mutta mä luulen, että siinä on sen verran kova homma nyt, mitä mä noita katoin, niin ajattelin, että eipäs tehdäkään nyt sitä. Mutta sen jälkeen se tulee ihan tuohon vaan niin kuin vaihdekepin eteen sitten ja siitä kaartaa tuonne apukuskin puolelle. Se ei nyt siinä haittaa. Se on vähän, itse asiassa ei ole ihan niin kuin se lopullisesti tulee olemaan, että se kaartuu vähän enemmän tuonne eteenpäin tuosta, mutta se ei ole tuosta keskeltä niin kuin mulla mitenkään kiinni. Koska tosiaan täällä toisella puolella se tulee näin, niin mä tuun laittamaan sen tuolta sitten nippusiteellä tuonne kulmaan johonkin kiinni, niin no joo, suurin piirtein noin se sitten tuossa tulee olemaan. Ei ole vaihdekepin tiellä. Oli ensin mulla ajatus, että mä laitan sen täälläkin menemään tuolla verhoilujen sisällä, mutta se ei oikein toiminut, että toi tuli niin jäykäksi sitten käyttää, että se vaijeri ei päässyt kunnolla siellä liikkumaan, niin oli pakko jättää se vähän niin kuin vapaammin tuossa kaartumaan, ettei se ole kovin monella mutkalla, niin sen takia näin. Ja
Mutta saatiin nyt kuitenkin se, että se on tuolla kuskin puolella hyvin piilossa, että se ei siellä tule häirittämään. Se on nyt oleellisempaa, että täällä apukuskin jaloissa se nyt sietää sitten tuossa pyörimässä paremmin. No joo, yksi tärkeä juttuhan meillä tässä vielä olisi jäljellä, ja se on se, että tämä levy pitäisi saada kiinnitettyä jotenkin tänne apukuskin jalkatilaan, niin ettei se pääse liikkumaan, koska siinähän voi tosiaan, ainakin tuolla sanottiin näin, että niin katsastuksessa sen sitten ississä tarkistetaan, että onko se kunnolla kiinni, ja se voi homma kaatua jo heti siihen ennen kuin päästään edes liikkeellekään, jos tämä täällä on miten sattuu, niin laitetaan nyt niin, että pysyy. Ja mä oon sitä varten tällaista 2 metalliliuskaa sitten valmistanut, eli mulla oli tuolla iso arkki semmoista millistä peltiä, mitä on käyttänyt kaiken näköiseen puuhasteluun, niin semmoisella nakertajalla ekaa kertaa kokeilin siitä leikata. Sehän oli valtavan kätevä laite, semmoinen, joka se siis niinku tulee hakkaa siitä semmoisia pieniä paloja irti koko ajan, niin sehän meni niinku veitsivoihin siihen pellilevyyn, että ei tarvinnut työntää siitä vaan menemään ja koittaa edes suurin piirtein suoraan saada, niin tosi paljon parempi kuin jos olisin jollakin rälläkällä ruvennut tuolla kipinäsuihkua virittelemään tuonne talliin, niin se ei ole aivan hyvä. Niin sillä leikkasin tämmöiset ja sitten tietysti vähän pyöristelin reunat ja näin, niin ettei nämä ole vaaralliset tuolla kenenkään varpaille sitten tuolla autossa. Ja porailin niihin vähän reikiä tuosta ja isommat reijät tulee tonne penkin kiinnityspulttien alle. Ja sitten nämä pienemmät, niin niistä olisi tarkoitus laittaa se tähän levyyn sitten kiinni tuohon alumiiniturkkipeltiin. Ja meinasin ensin, että mä laitan popniiteillä sen noista kiinni, sen takia mä tein noinkin monta kuin 4 noita reikää tuohon, mutta jossain kohtaa mulla järki palasi sitten päähän tässä matkan varrella, kun mä totesin, että jos mä sen sillä lailla laitan tänne kiinni, niin mä en saa mitenkään järkevästi sitä purettua, kun se on täällä penkin tuolla välissä sitten täältä toisesta päästä, kun mun pitäisi oikeastaan niin koko penkki ottaa irti, että mä saisin tämän koko häkkyrän sitten pois tai porata ne popniitit siitä pois, niin on vähän epäkäytännöllinen, niin mä laitan ihan pulteilla sitten sen noista kiinni, niin on järkevästi sitten purettavissa. Ei se nyt toki tarvitse sitä varmastikaan purkaa kovin usein, mutta sitten kun tarvii, niin on mahdollista. No niin, nyt alkaisi olla kaikki kunnossa tässä, eli tämä on pultattu nyt kiinni ja lisäpeilikin on ilmestynyt tuonne, niin otetaanpa vielä lähempi katsaus näihin. Täällä mä tosiaan pulttasin nämä kiinni niin kuin lupasin, eli ne menee tuonne penkin kiskojen alle toisesta päästä tuolta kiinni ja sitten ne on tässä levyssä sitten. Tyydyin nyt laittamaan parilla pultilla per puoli, eli nuo on sen verran jämäköitä, että nuo kyllä riittää sen pitämään. Ja polin on siellä paikallaan näin. Täällä on sitten tämä hirvittävä lisäpeiliviritys pantu tuohon päälle ja mä koitin sinne laittaa ensin tuonne vähän semmoista kumimattoa väliin ja sitten vasta ruuvata, mutta ei se ottanut riittävän tiukasti, että se halusi sitten karata siitä koko ajan, niin jouduin nyt sitten vaan tekemään, että pistin pari kerrosta teippiä tuonne väliin ja ruuvasin sen sitten, mutta kyllähän siihen jäljet tuohon peiliin noista pulteista jää tai ruuveista, mikä nuo on tuossa, niin sikäli tylsä, mutta tää ei nyt oikein ollut kauhean hyvä tämä kiinnityssysteemi tässä. En tiedä, varmaan parempiakin voisi löytyä, mutta asiansa ajaa, mutta herkästi jättää jäljet tuohon peiliin, jos se meinaa siihen tiukalle saada. No niin, sitten vielä demonstraation vuoro. Laitoin sen takia auton käyntiin, että jarrutehostinkin pelaa, niin tää painuu vähän paremmin. Ja pelaa ja kestää vähän rajummatkin polkaisut kyllä, eikä lähde mihinkään. Semmonen oli valeinsinöörin opetuspolkimen asennus. Ei ole mitään takeita, että tämä olisi niin kuin oikein tai mitenkään virallinen tyyli, mutta mä tein sen näin. Ja jos tämä oli sulle hyödyllinen video, niin luikauta sille yläpeukku. Ja jos oot samaa mieltä, että kyllä ykköspemari on kova laite, niin kerro se vaikka kommenteissa. Niin palaillaan muissa videoissa. Moro!